Esiopetusvuosi on tärkeä vuosi niin lapselle kuin vanhemmillekin. Lapsi kasvaa ja kehittyy taitavaksi toimijaksi ja itsenäistyy vuoden aikana kovasti. Kaverit ovat aiempaa tärkeämpiä. Lapsen ajattelutaidot kehittyvät, käsitys itsestä oppijana vahvistuu ja lapsi alkaa aiempaa paremmin hahmottaa harjoittelun ja oppimisen välistä yhteyttä. Esiopetusvuoden aikana vahvistetaan jokaisen lapsen oppimisen valmiuksia sekä myönteistä käsitystä itsestä oppijana. Esiopetuksen sisällöt rakentuvat jokaisen lapsen omista lähtökohdista käsin, ja jokaisen lapsen tuleekin esiopetuksessa saada oman kehitystasonsa ja tarpeidensa mukaista opetusta, ohjausta ja tukea. Ja silloin kun lapsella on kasvussaan tai oppimisessaan tuen tarvetta, niin se tuki suunnitellaan yksilöllisesti yhdessä lapsen eskariopettajan, huoltajien ja tarvittaessa muiden asiantuntijan, kuten esimerkiksi varhaiskasvatuksen erityisopettajan kanssa. Jokaisessa eskariryhmässä on käytettävissä varhaiskasvatuksen erityisopettajan tuki, ja hän on omalta osaltaan säännöllisesti mukana siinä esiopetuksen suunnittelussa ja tarvittavien tukitoimien järjestelyissä. Varhaiskasvatuksen erityisopettaja, eli VEO, seuraa omalta osaltaan lasten oppimisen kehitystä ja, ja niiden lukivalmiuksien ja, ja, ja kaveritaitojen ja, ja monien muiden tärkeiden taitojen kehittymistä tiivissä yhteistyössä eskariopettajan kanssa ja, ja osallistuu myös hyvin mielellään näihin vanhempien ja eskariopettajien yhteisiin Leops-keskusteluihin. Veo voi siis liittyä siihen leops joko eskariopettajan tai, tai vanhemman toiveesta tai sitten joskus myös itse ehdottaa, että mielellään tulisi mukaan suunnittelemaan lapsen esiopetusta. Ja esiopetuksen perusteissa muun muassa sanotaan, että, tai todetaan, että lapsella on oikeus saada sitä riittävää tukea heti, kun se tuen tarve ilmenee. Ja tässä, tässä kohtaa juuri se yhteistyö niin huoltajien kuin eskariryhmän henkilöstön kuin erityisopettaja ja muiden tarvittavien asiantuntijoiden kanssa on tosi tärkeää. Tuki käynnistetään heti, kun lapsella siihen se tarve ilmenee ja joskus se on hyvin lyhytkestosta ja joskus sitten tarvitaan pidempikestoisia ja vähän, vähän niin kuin monipuolisempia tukitoimia. Esiopetus on perusopetuslain alaista toimintaa ja näin ollen lapselle tarjotaan tarvittaessa kolmiportaista tukea. Yleinen tuki on ensimmäinen keino vastata lapsen tuen tarpeeseen. Järvenpäässä kaikille lapsille laaditaan Leops, eli lapsen esiopetuksen oppimissuunnitelma, johon kirjataan lapsen kiinnostuksen ja mielenkiinnon kohteet, lapsen vahvuudet sekä tavoitteet esiopetukselle ja ne menetelmät, joilla tavoitteita kohden esiopetuksessa edetään. Myös mahdolliset tukitoimet kirjataan tähän Leopsiin. Kuvassa näkyykin, että yleisen tuen menetelmät ovat monipuolisia. Siellä on tietenkin perustana laadukas esiopetus, sitten on erilaisia yksittäisiä tukitoimia, työtapoja, ryhmien joustava muuntelu, oppimisympäristön muokkaus, opettajien välinen yhteistyö ja niin edelleen. Näitä monipuolisia työtapoja yleisen tuen menetelmiä käytetään esiopetuksessa vaihtelevasti lasten ja lapsiryhmän tarpeiden mukaisesti, yhtäaikaisesti ja eriaikaisesti, jokaisessa esiopetusryhmässä tarpeiden mukaan. Jos lapsi tarvitsee säännöllisesti tukitoimia tai samaan aikaan useita tukitoimia, niin silloin lapsella on oikeus saada tehostettua tukea. Tämä tehostettu tuki eli se, ne lapsen tarpeet ja tavoitteet ja menetelmät, joilla, joilla hänelle sitä tehostettua pitkäaikaista säännöllistä tai, tai useista tukitoimista koostuvaa tukea annetaan, kirjataan siihen lasten, lapsen oppimissuunnitelmaan, jota silloin kutsutaan tehostetun tuen oppimissuunnitelmaksi. Lapsen tehostetun tuen tarvetta arvioidaan monialaisesti esiopetusvuoden aikana sekä sen Aloittaminen että mahdollisesti sen päättäminen arvioidaan aina monialaisesti. Tehostetun tuen aikana lapsella on käytössä kaikki yleisen tuen muodot, mutta niitä käytetään säännöllisesti ja pitkäaikaisesti ja saatetaan tosiaan käyttää useita tukimuotoja samanaikaisesti. Sitten jos halutaan vielä vahvempaa tukea lapselle, niin silloin me puhutaan erityisestä tuesta. Erityinen tuki kirjataan sitten lapsen vahvuuksineen ja mielenkiinnon kohteineen aivan kuten aiemminkin, mutta myös sitten ne erityisen tuen tarpeet ja menetelmät niin kirjataan hoiksiin, joka on siis henkilökohtaisen opetuksen järjestämistä koskeva suunnitelma. Ja silloin kun lapsi saa erityistä tukea, niin silloin hänellä on käytössään kaikki nämä edellä mainitut tukimuodot ja sen lisäksi erityisopetus. Erityisen tuen piirissä lapsi voi kuulua joko pidennetyn tai yleisen oppivelvollisuuden piiriin. Jos lapsella esiopetuksessa on oikeus tehostettuun tukeen tai erityiseen tukeen, niin tämä tukimuoto jatkuu hänellä myös koulussa, jossa sitä sitten arvioidaan edelleen, että, että onko tarpeen jatkaa tehostettua tukea tai erityistä tukea ja, ja tarvittaessa sitten lapsi siirtyy joustavasti tuen portaalta toiselle, mikäli hänen Tilanteensa niin edellyttää. Tärkeää sekä yleisen, tehostetun että erityisen tuen tarjoamisessa on, on luonnollisesti se tiivis yhteistyö opettajien ja, ja huoltajien kesken. Lapsen kasvun ja oppimisen tukea suunnitellaan, järjestetään ja arvioidaan yhteistyössä ja usein monialaisesti sekä yleisen tehostetun että erityisen tuen aikana. Tärkein yhteistyö tietysti tapahtuu päivittäin siellä eskäriryhmän arjessa, kun te huoltajat ja, ja, esiopetusryhmän henkilöstö tapaatte ja vaihdatte kuulumisia lapsen oppimisesta ja onnistumisista ja, ja niistä ilonaiheista ja tarpeista, joita lapsella oppimisensa ja kasvunsa suhteen on. Varhaiskasvatuksen erityisopettaja eli VEO on myös omalta osaltaan tiiviisti mukana lasten eskarissa ja, ja seuraa sitä, sitä, lasten edistymistä siellä. Veo juttelee henkilöstön kanssa, on myös teidän vanhempien käytettävissä, että aina jos joku lapsen tilanteessa mietityttää tai pohdituttaa, niin ei kannata yksin, yksin asiaa miettiä, vaan kääntyä esiopetushenkilöstön tai sitten suoraan myöskin Veon puoleen voi, voi toki vanhemmat kääntyä. Sen lisäksi, että, että VEO juttelee ja konsultoi henkilöstöä niin, ja havainnoi sitä, sitä esiopetuksen arkea, niin, niin hän voi olla siellä ihan ryhmässä yhdessä eskari-opejen kanssa opettamassa lapsia ja ohjaamassa ja sillä tavalla konkreettisesti myöskin tarjoamassa sitä, sitä tukea lapsen oppimiseen. Lisäksi VEO saattaa esiopetusryhmässä käydä ohjaamassa erilaisia pienryhmiä tai sitten yksittäisten lasten osalta käydä opettamassa muutamaa lasta ihan henkilökohtaisesti. Lisäksi esiopetuksessa toimii konsultoivat kieli- ja kulttuuriopettajat, jotka tuovat osaamisensa esiopetukseen silloin, kun lapsen elämässä on useita kieliä tai kulttuureja. Heidän puoleensa voi myös kääntyä sekä, sekä esiopetuksen henkilöstö että myöskin tietenkin huoltajat. Ja myös konsultoivat kieli- ja kulttuuriopettajat käyvät esiopetusryhmissä osallistumassa ja pohtimassa lapsen tarvitsemaa tukea ja sitä esiopetusryhmän toimintaa. Lisäksi meillä järvenpäässä toimii monialainen pedagoginen ryhmä MPR, josta tuossa kolmiportaisen tuen kohdalla olikin jo puhetta. MPR on asiantuntijaryhmä, jossa on edustus sekä esi- että perusopetuksesta. Ja tämä ryhmä omalta osaltaan arvioi ja suunnittelee ja ohjaa kolmiportaisen tuen käyttöä esiopetuksessa. Tässä ryhmässä käsitellään esimerkiksi tehostetun tuen aloittaminen tai erityisen tuen aloittaminen, mikäli sellainen on tarpeen, kuten tuossa aiemmin oli puhetta. Lisäksi MPR-työskentely omalta osaltaan sujuvoittaa lapsen joustavaa siirtymistä esiopetuksesta kouluun sitten, kun sen aika eskarivuoden jälkeen on. Kiitos. Aiheeseen liittyvät mahdolliset kysymyksesi voit lähettää sähköpostitse osoitteeseen anne.lindfors@jarvenpaa.fi.